Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Lappireisin edellisessä jaksossa sähköautotiimit lähestyvät Sodankylää ja viimeistä etappia ennen Saariselällä odottavaa maalia. Kuinka minitiimin viimeinen lataus Sodankylässä onnistuu? Riittääkö Business Premium-tiimin akku perille asti vai syökö kiristyvä pakkanen toimintamatkan nolliin? Riittääkö minitiimin aikasakko Business Premium-tiimille ja kumpi tiimi astuu ensimmäisenä Panimo-pubin ovesta ja kiekaisee voitokkaan karaoke-spektaakkelin? Kaikki tämä selviää Lappireisin finaalijaksossa. Nyt on tilanne todella tiukka. Nyt on otettu klypset pois päältä 10 minuuttia sitten. Paljon meillä on jäljellä tonne? Meillä on 13 kilometriä Sodankylään, mistä ne käännyttää samalle tielle, missä minijengi on tällä hetkellä. Minijengi on nyt lataamassa Sodankylässä ilmeisesti Joonitilla. Ai mistä me tiedetään se, vaikka klypset on laitettu kiinni? Meillä saattaa olla joku pieni salainen ase, jota me ei olla vielä kerrottu. Me ollaan nimittäin saatettu ehkä piilottaa niiden autoon sellainen pieni GPS-paikannin, jolla me nyt katsellaan, että siellä he ovat lataamassa. Niin, nyt mä oon täällä Minin pihassa ja täällähän tää pieni sininen Mini odotteleekin, mutta nyt me tehdään sellainen pikkujuttu, nimittäin viime vuonnahan vastustajajoukkueet teki sellaisen inhottavan källin, että ne ei laittu välillä sen klympsen pois päältä ja sittenhän me ei nähty, missä ne menee. Niin tällä kertaa me pelataan silleen varman päälle, että laitetaan tällainen trackeri tänne, eli AirTagin tänne. Löysin nyt, täällä on tällainen ensiapulaukku, niin annan se tänne ensiapulaukku. Sinne niin, ehkä ne pojat ei sitä löydä sieltä. Mutta tälleen me nyt voidaan vähän valvoa, ettei mitään konnuuksia. Kaikille niille tarkkasilmäisille ja korvaisille, ketkä miettii, että sehän on laitonta. Niin se onkin. Mutta mehän pistettiin heidät allekirjoittamaan paperi, missä lukee suoraan, että autoa saatetaan paikantaa. Mä en muista mikä se sanamuoto, mutta keksittiin siihen järkyttävän hienon lauseen. Kilpailijoiden oman turvallisuuden. Tämä oli se lause. Varmistamiseksi. Juuri näin. Siinä me tarkoitettiin tietysti meidän turvallisuuden varmista. Täältä se näkyy. Siellä on minitiimi nyt lataamassa Sodankylässä. Mun mielestä on se Ionitin latausasema, jos se nyt ihan väärässä. Joo. Kyse on ainoastaan nyt siitä, että kuinka monta minuuttia he ovat siinä paikallaan. Meillä on tällä hetkellä 5-6 minuuttia. Ja on siellä ollut jo varmaan sen 4-5 minuuttia latailemassa, niin nyt ollaan voi olla, että me lähdetään ihan peräkanaa siitä laturilta. Ja pääsääntöisesti toi paikantaa itsensä aina kun se pysähtyy, jolloin kun me lähtee liikenteeseen, niin me ei päästä enää näkemään, että missä he kulkevat. Ja sitten tämä muuttuu niin kuin jännäksi. Niin nyt se on siis 4 minuuttia sitten päivitetty. Tarkoittaako se, että ne on 4 minuuttia sitten pysähtyneet siihen, että siellä on... No niin, nyt tuossa näkyy, me ollaan toi piste tuolla reunassa. Ja tuolla on minitiimi. Toivottavasti nyt ei tule mitään ylimääräisiä vessataukoja. Sulla on niitä ollut vähän liikaa mun mielestä tällä reissulla. Että ei tule enää. Että nyt on rakkokunnossa ja ripulki on saatu kuriin. Tuo on kyllä aika ihme parantuminen siitä ripulista. Välillä tulee tällaista, että on ihmeellistä Tää pikkusen herättää kyllä sellaisia epäilyksiä tää sun vatsan on-off-toiminta. Ja sit kun se tapahtuu aina silloin, kun toi minitiimi on edellä, niin sit sun vatsa on ihan kunnossa ja sit kun ne on jäljessä, niin sit se alkaa taas reistaamaan. Onko se jotain tunnustettavaa? Koska sä oot kuitenkin niin rehellinen kaveri, että sä et saa ensi yönä unta, jos sä nyt valehtelet meille. Sä oot kuitenkin pastori. Ei pastorit saa valehdella. Mä en ole valehdellut. Olen saattanut jättää joitakin asioita kertomatta. No mitähän se olisi? Mua on kiristetty. Mitä? Sua on kiristetty? Kyllä. Mä voin palata siihen asiaan myöhemmin. Mitä siinä kuka on? Sua on kiristänyt? No kukakohan voisi olla, kuka kiristää? Kuka käyttää korkeinta valtaa? Minitiimissä. Ei, vaan meidän poikien viikonlopun aktiviteeteissa ja muissa vastaavissa. Mietinpä sitä. Niin eli siis kun meillä on nyt tässä viikonloppu tulossa Saariselällä ja
Siellä on aina sitten ollut jotain ohjelmaa ja siellä on aika tiukat säännöt myöskin. Ja jos niistä lipsutaan, niin saattaa tulla penaltia. Niin onko sulle tullut joku penalti? Sä tiedät sen, että mulla on penaatti asetettu. Sä yrität nyt pyyhkiä. Mä myönnän, että olen tehnyt Paholaisen kanssa diiliä ja penaltti on poistettu sillä, mutta Ja varmasti mitä sä oot nyt sitten luvannut tehdä, että sä saat tämän penaltin? 13 minuuttia. 13 minuuttia. Nyt sä oot saanut 10 minuuttia. Vai onko täällä tämän 13 Ei, kun minuutin lisäksi? 13 minuuttia on matkan varrella ollut vessataukoja. Aivan. Ja sit sä sait mut oikeastaan vielä myöntää tämän 10 minuutin hyvityksenkin. Mutta se oli ihan siitä, että nyt ollaan kilpailuhengessä ja mä ajattelin, että se on reilu muuta vastaavaa ja sähän oli kuitenkin kiukkusen Keni, ehdotus. mulla on ikävä sua. Mulla on todella ikävä, koska Bla, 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 bla. katsotaan, millaiset joukkueet ensi vuonna on. Hei, tämä joukkue voittaa. Minä olen ajanut meidät turvallisesti perille. sä Enää oot kyllä pieni ajanut tosi hetki turvallisesti. matkaa tässä, jonka jälkeen nousemme lavalle yhdessä ja laulamme kirkkaalla äänellä haluamamme karaoke. Mikäs meidän tilanne nyt on täällä kartalla. Miten me ei niinku saavuteta niitä ikinä. Todella pitkiä nämä minuutit kyllä. 5 kilometriä mutkaan. Oi perhana, ne ihan varmasti lähtee just meidän nenän eestä. Me ollaan tuolla ja minitiimi on tuolla. Tuolla näkyy nyt jo Sodankylän valot tuolla edessä ihan selkeä. Kyllä kaikki kääntyy hyvin. Voi olla, että tää menee vielä heimoneuvostoon tää. Sitten se menee. Mutta ainoa yksi asia varmaan, niin mulle ei tullut penalttia. Se on nyt niin sanottu, sen synnit on nyt kärsitty tässä näin. Ja sinusta tuli sivusta kärsiä, pyydän syvästi anteeksi. Niin siis jos mä taas menetän niinku voiton tällaisten epärehellisyyden takia, niin olkoon sitten niin. Pääasia, että saadaan kuitenkin jännittävä kisa aikaiseksi. Ja ainakin itsellä on ollut kyllä sen verran jännittävä, eikä se vieläkään ole loppunut. Että nyt on oikeastaan se ratkaisun hetket on tässä käsillä. Pisteet lähenee. Tässä 2 keski-ikäistä miestä istuu ja miettii, Itteensä vanhaksi jo. ja miettii, että mikä meni perseelle. Mut nyt kun vaan ei saada juissia, niin kun ei saa. Oli väärä asemavalinta. Pienestä se on kiinni tää homma. Joo. Mutta täytyy kyllä sanoa, että en mä tiedä, tää töpselihomma ei... Hitto. Bensaa tankkiin ja sitten saamari raskasta jalkaa vaan pedali päälle. Niin sittenhän nää hoituu. Mutta tässä me istutaan, että tosta tulee kilsa kerralla niin kuin lisää matkaa. Tää on, ei sovi mulle. Pienestä jäi kiinni. Se oli 14 minuuttia se laskennallinen tää meidän taktiikka tähän. Ja jos ei oltaisi jouduttu ajaa sinne takas sinne rolloon, Se oli siinä. niin se oli käytännössä siinä. Oli se 3,7 kilsaa edes takas, niin se on se 10 kilsaa ja sitten ladattiin. Toivotaan tietenkin, että teille käy vielä tässä jotain, mutta Jotain jos... ihan semmoista pientä, ei me mitään pahaa teille Ei. toivota, mutta joku semmoinen pieni Mut hoivana jotain muuta. jos te veditte tän niinku maaliin, että te ootte siellä ekana, niin nostan hattuun. Joo. Mutta täytyy sanoa tuolle kiukkuselle Hebolle, että kyllä on hienosti vedetty tuossa niinku ilman mua. Mua hiukan hävettää, että mä tuossa jätin vähän äijää yksin, mutta hienosti on hoidettu. Ja hienosti on tullut mini. Joo. Että täytyy sanoa, että se nyt tulee 9 latausta tähän. Tulee nesteet niin kuin tutuksi. Juu, mutta täytyy sanoa, että nyt tulee niin vähän juissia, että tästä on ihan turha lähteä etsiä mitään. Se on nyt vaan kärsitty. Kiitti. Ne pitäisi olla tuolla S-Marketin pihassa lataamassa, näkyykö? Ei se näyttää. On tuolla toisella puolella, ei näkyy. Kehtaaks mennä katsomaan? Ei, kun nyt mennään! Haluan j***ta lumenajot. Aika, ei onko se tie poikki? Ei. Lähtiin just täältä pois. Mut ne on kyllä ton isomman tien varressa, jos ne... Ja meillä on vielä se lihapysähdys. No niin, nyt tilanne on se, että me just ohitettiin toi
Sodankylän keskusta, eli me mennään tuolla. Minitiimi on edelleen lataamassa tämän mukaan. Että on saattanut lähteä liikenteeseen, kun toi ei ihan koko aika reaaliaikaisesti päivitä. Että tässä ollaan Me ei olla ihan varmoja, että on Tässä ne liikkeellä vai edelleen siellä. se kyllä päivittää vielä ennen kuin me ollaan perillä, eli me saadaan niin sanottu hanchi, 5 minuuttia, niin meillä on toi lihapysähdys. ja ne saattaa mennä siinä ohi. Niin. On kyllä upea kisa tällä. Viimeiseen asti tää On. nyt joutuu jännittämään. Kyllä. Kamerat oli pois päällä, me ollaan käyty pientä keskustelua liittyen myyränä olemiseen ja onko sulla jotain, pystytkö sä antaa anteeksi mulle Kyllä tässä mä vaiheessa? pystyn antaa, koska siis kyllä mä nyt tiedän, että sä oot vähän sellainen. No ei se siitä olekin, sä tiedät miten rankka se rankku olisi ollut siinä. Mä tiedän sen, mutta kyllähän se vähän tietysti paha tuntuu, että jos mulla taas viedään voitto. Mutta ainahan on ensi vuosi jäljellä. Ja seuraavan vuoden kilpailu, että miten se Hokke sanoi, että takana tulevista. Takaa tuleva voittaa aina. Niin. Ensimmäiset porot, anna mennä vaan. Ihanan laiskoja. Mm-hmm. No niin, nyt meillä on tässä poronlihan noutopiste tässä tien varressa. Katsotaan, onko siellä Iida-serkku ojentamassa. Tuolla jotkut autotuikut näkyy. Takaa ei tule ketään tällä hetkellä. Siinä. Kun ei seiso. No niin. Moi! Ei ole mennyt ohi. Hyvä, kiitos! Moikka! No niin, se oli aika pitstoppi kyllä. Täytyy sanoa, että Kimi Räikkönen olisi kateellinen tosta meidän poronlihan pitstopista. Kohta ollaan Sodankylässä, niin päästään samalle tielle. Tälle valettelun tielle, eikä yleensä niinku pappismiehet pitäisi puhua ihan niinku silleen niinku miten asiat on, eikä lähteä niinku valehtelemaan. Mä en ymmärrä mitä toi mies tarkoittaa. Ei se nyt ehdi puhua tällaisia rippituolijuttuja, kun se ajaa. Selvä. Kannattaa tarkkailla taustapeilejä, meinaa kohta sinne tulee diskovalot pyörii. Semmosta se voi olla joo, mutta vähän epäilen. Mut mä oon pikkusen saanut täällä vähän sellaista osviittaa, että tää homma saattaa mennä vielä heimoneuvostoon. Minkähän takia? Toi yksi kaveri ihmettelee, mihinkä mun ripuli onkaan ollut. Tää on vähän kakkamainen juttu, jos täällä on niinku kiristetty yhtä pelaajaa toimimaan vastoin joukkueen sääntöjä. Halo? Halo! No niin. Te olette edellä. Tuli se perässä. Joo. 3 minuuttia! Mut nyt tuliko kovaa? Suuri tuli. Tuli. Ne ottaa meidät Mutta kiinni. olette edellä. Joo, mutta tässä No niin, hyvä. Moi, kiitos. No niin, Hei. hyvä. Tai siis en mä tiedä, onko se hyvä. Mutta tilanne on se, että me ajetaan nopeusrajoitusten mukaan. Matkaa on 115 kilometriä. Jotta ne pystyy ottamaan meidät 3 minuuttia kiinni ja olet 3 minuuttia edellä, eli 6 minuuttia 100, niin tarkoittaa 12 kilometriä nopeammin pitää ajaa kuin me. Joo. Ja jos ne ajaa 12 kilometriä nopeammin kuin me, niin ne ajaa pienellä ylinopeudella siinä. Se on vielä niin sakkorajojen sisällä, mutta ne joutuu tekemään sen. Ja sitten me mennään siihen, että missä meidän kantti kestää ajaa niiden perässä. Eli meidän ei kannata mennä karkuun, vaan ajaa ihan tälleen ja sitten Me ajetaan about perässä. meidän tästä strategian mukaista ajoa tässä näin ja miettimättä yhtään siitä, että miten homma menee eteenpäin. Iidalta olisi voinut kysästä yhden asian, toki se saattaa muuttua, oliko monta autoa välissä, koska se tulee kertomaan meille sen, että jos siinä ei ole autoja välissä, suurella todennäköisesti seuraavat valot, mitkä näkyy peileissä, on he. Mä voin sanoa ihan fakta varmasti. Silloin kun me lähdettiin, meillä piti olla 20% akkua jäljellä, kun me ollaan perillä.
Nyt se kertoo, että 11 ja toi tulee alaspäin koko aika toi prosenttimäärä. Meillä on tämmöinen samanlainen ongelma. Sähköautoilijat liikenteessä. Tuo aikaisemmin mä sanoin, että mä en lähde, eikä nyt puhu näistä kilsoista, mitä täällä on. Mä en lähde, jos täällä ei ole tämän verran. Sekään ei riitä. No meillä on ihan sama asia siinä, että näetkö sä lukemaan, mikä sulla pitäisi olla, kun sä oot perillä? Mä sen tuo toisesta. Koska me ajetaan jo tällä hetkellä alinopeutta, koska me ei voida ajaa ylinopeutta. Niin mekin ajetaan. Sähköautokilpailut voitetaan latureilla, ei tiellä. Näin se menee. Tästä mä Hokelle sanoin tuossa aikaisemmin, että näin se oikeasti on. Me laskettiin, että niin tulisi olemaan. Pakkanen on kiristynyt, 8,5 pakkasta. Se oli nollis siellä Kyllä. Sodankylässä. Kyllä. Nyt ruvettiin jäädyttämään. Ei Laita vitsi penkin vielä. lämmitys. Kuluttaako penkin lämmitin vähemmän kuin Joo. toi? Tää on ehkä 100 wattia, tää on kilowattia. Tää on niin pirun iso autokin vielä. Heti alkoi puoltaa kylmä. Oh. Vielä viimeisillä kilometreikin, niin meidän pitää alkaa nyt hypermailaamaan. Pudottaa lämmitystä, että päästään varmasti perille. Nyt meillä on 42 kilsaa jäljellä ja 11% näyttäisi olevan akkuun. Kyllähän sitä on ihan reilusti, mutta silti se vähän jännittää. Se on yllättävän paljon tippunut siitä 20, mitä piti olla siellä. Mutta pakkanen on kiristynyt nyt, se taisi olla nollas tuolla Sodankylässä ja nyt on 7,5 välillä jopa 8. Tähän se nyt sitten valuu tää ylimääräinen akku, mitä oli. Ihan sitä varten, että Mä en voi olla varma, että et sä myyräilet taas. Jos... ihan täällä ajetaan nopeusrajoitusten mukaan. Mä oon pahoilla. Mulla on Hokke semmonen olo, että mä jotenkin on nähnyt ton auton, mikä menee tuo edellä. Onko sullekin tutun näköinen VO? No. Tai kuvista tuttu. Täällä on sit niitä poroja. Me vedetään täällä ilman lämmitystä. Vähän menee huurtuun, mutta Ikkunat on vähän auki. ulkona on 10 astetta pakkasta, mutta meillä on topat päällä ja kun ne rupes painaa kaasu. Niin on. Nyt vedetään rutiköyhää upporikasta ja no kato, nyt ne painaa. Ajaa meidät kiinni ihan hetkenä minä hyvänsä, ne näkyy jo tuolla peilissä. Totuus on se, että me ollaan jouduttu tiputtaa vähän vauhtia, koska meillä on pienet riskit tämän akun riittävyyden kanssa ja lämpötiloja on laskettu ja voidaan Siellä näkyy valot jo. voidaan ehkä pikkusen kiristää omaa vauhtia. Mennään siis alinopeudella tällä hetkelläkin Meidän penkkaakin vielä saa. En olisi uskonut, että tästä ihan näin kuumottava tulee tästä lopusta. Sano sitten, että noita poroja on nyt paljon sitten. Täällä on sitten niitä poroja, minijoukkoja ihan tossa niinku 200 metrin päässä perässä. Ne ainakin väittää, että niiltä on akku aika lopussa, että ne ei pysty hirveästi kiristää tahtia. Meillä on vielä 11% jäljellä, siis maalissa. Et sikäli ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Nyt ne on jäänyt tohon. Ei, kyllä ne tulee sieltä. Tuleeko? Pitkiä kilometrejä, vielä 20 jäljellä ja äijät on tossa ihan niinku puskuris kiinni. Se on Vitsi, ne tulee kiinni. radiohiljaisuus. Ne on kiinni perässä. Ne on nyt perässä. Ne on ihan perässä. Nyt tulee mutka. Ne on tossa pölys vielä ajaa. Nyt alkaa olemaan silleen vähän ongelmia. Meillä on ilmastointi pois ja ikkuna auki. Vähän säästetään, päästään perille, koska tästä on opittu se, että tää syö aika reippaasti. Niin, ja tää loppusvara se hupenee silleen. Tää menee tällä vauhdin loppuun. Joo, menee tarpeeksi vauhtia, että saadaan sitten rullaamalla päästään perille. No, kun me ollaan nyt tälleen yhdessä tässä, niin puhutaanko niinku faktoista, niin paljon teillä on sähköä. Ei me olla valehdeltu. Ei, mutta siis tähän pelihän tää menee näin. Että me tullaan tässä ja meillä on 3 minuutin sakko, niin mehän hävitään. Niin ei tässä nyt mitään, niin kerrotaan nyt sitten, että miten tää menee. Meillä on taas tippu prosentti pois. 10%.
Joo, 10. Mutta mä en sanonut, että maali. Sitten se paljon meillä on 10%. Ja on se sitten aika nolo vaan soittaa johonkin tiepalveluun, että täällä on 2 sähköautoa, joista on akku tyhjänä. Tulkaa hakee. Ja vielä 5 kilsaa ennen määränpäät. Täytyy tunnustaa, että ihan siististi meni tää loppu. Joo, no ehkä näillä myyrilläkin on osuutta asiaa. Mä oon kuitenkin hakenut tosta hokea ja pyörinyt tuon. Käytiin vetää se lenkki. Me käytiin vetää se ihme lenkki siellä, se ketun lenkki. Oi ne menee oi. Nyt ne alkaa hidastelemaan varmaan. Tässä on vaihtoehto on se, että niin me otetaan kiinni Union Jack ja nyt on saatu Union Jack kiinni. Onks teillä lämmitys päällä? No on se, mutta aika pienelle on laitettu. Ei ole ollut. Ei ole ollut. Pitkään aikaa meillä ikkunat auki, tää huurtaa auto. Ai joutuu vähän raappaamaan sisäpuolelta. Ottuu vähän. Navigoi ravintola Panimo Pub Saariselkä. Mut sehän oli vain vielä sit se, että kuka on siellä sisällä ekana. Paljon se inuri maksaa? Varmaan 500 täällä, jos ei enemmänkin. Käyt. Okella on vähän linjat ja vähän erilaiset nykyään. Ja on vielä yksi mutkainen. Paljon. 700 metriä. 650 metriä sitten käännetään. Nyt on kyllä jännä kakka alkaa tulee housuun tässä ton akun kanssa. Onks tää nyt meidän käännöspaikka? No menee Eli se on pitkäksi. toi seuraava. Se on tämä. No. Hidastas vähän. Hidastas nyt vähän. Älä näytä vilkkua. No, kyllä tietää mihinkä mennään. Hidastas nyt vähän. On tää Saariselkä. Mihin mä menen? Suoraan. Suoraan. Ne meni toiseen. Ei kun ne on meidän perässä. Ei oo. Oh. Me ei päästä ohi. Nyt on kyllä. Ei, nyt sä pidät, kerrot mulle vaan, että mihin mä menen. Suoraan. Hidasta. Joo, oikeelle. Sitten hidastat. Suoraan. Tää on uskomatonta, että me tullaan niinku peräkanaa tänne. Ne meni toista kautta. Eikä. Pitääks mun juosta tonne sisälle? Kummakin joukkueesta pitää olla sisällä. Kamat mukaan. Tänä Onko sulla vai? on avainnut mulle. Ihan just. Hidasta. Missä on iso valo? Hidasta. Joo. Ei tää oo. On. Noin. Mä menen tuon taksi eteen. Mihin se jätät? Siihen. Pysäytä. Siihen vaan. Ei jumma. Keetää. Et oo sivulla. Ei. Tonne. Ei. Tosta he saa penalttiin niille autoparkissa. No niin. Tähän. Mulla on ikkuna auki. Me saadaan Mene. Se. Moi. 4 kaljaa. Aina tiukempi olla. Ja niinhän siinä sitten kävi. Business Premium-tiimi vei voiton 3 minuutin aikasakon turvin, vaikka minitiimi astuikin Panimon ovesta sisään ensimmäisenä. Isompi akku, parempi latausnopeus ja se Katalan lempeä kaksoismyyrä ratkaisivat lopulta kisan, vaikka reitti oli 100 kilometriä pidempi. Lopputulos: Mercedes-tiimi 15 tuntia 40 minuuttia. Minitiimi 15 tuntia 42 minuuttia 50 sekuntia aikasakon vuoksi. Tasan ei mene onnenlahjat eikä lataustauot. Mutta Mini pisti yllättävän hienosti kampoihin.
Akun esilämmitys ja kiukkuisen Hesamiehen rohkeat laturivalinnat pitivät pelin jännittävänä loppuun asti. Iso hatunnosto molemmille tiimeille. Ja kisan jälkeen unohdettiin hevosvoimat ja siirryttiin koiravoimiin Frozen Lake Husky Safarilla. Mutta tämä ei ole vielä ohi. Paluumatka ja jälkipyykki käydään läpi erillisillä videoilla ja samalla pohditaan jo ensi vuoden kisakalustoa. EQS:stä ja Ministä on tulossa koeajovideot, joten pysy kanavalla. Tykkää videosta, tilaa kanava, kommentoi mitä mieltä olit kisasta ja mikä sähköauto pitäisi ottaa ensi vuonna mukaan kisaan. Kiitos kun katsoit, käy tykkäämässä videosta, harkitse vakavasti kanavan ja Pö+-jäsenyyden tilaamista. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Böi böi!